Vuonna 2020 eräs ryhmä teki lupauksen. Seuraavan 3 vuoden ajan he antaisivat kaikkensa, omistaisivat koko elämänsä tullakseen idoleiksi. 3 vuoden päästä he pitäisivät konsertin Japanin legendaarisimmalla keikkapaikalla Nippon Budokanissa. Jos he epäonnistuisivat, he luopuisivat unelmistaan ikuisiksi ajoiksi ja palaisivat takaisin entiseen elämäänsä. Tämä on Nippon Wachachan tarina. Osaka, Japanin väkiluvultaan 3. suurin kaupunki, on historiallisesti tunnettu maan kaupallisena keskuksena. Iltojen pimetessä kuitenkin kaupungin toinen puoli, viihde-elämä, ottaa vallan. Nippon Wachachan tarina alkoi Osakassa vuonna 2020, kun Endo Nozomi etsi elämälleen uutta suuntaa. Nozomi oli entinen idoli, jolla oli suunnitelma. Hän halusi palata idolimaailman pariin, mutta tällä kertaa tuottajan roolissa. Koska haaste kuitenkin tuntui suurelta, Nozomi päätti ottaa yhteyttä vanhaan tuttavaansa. Matsumura Ippei, eli Ippei-san, oli entinen koomikko, joka kuului aikanaan komediaduon nimeltä New Pops Orchestra. Lopetettuaan koomikon uransa, Ippei-san perusti yhtiön nimeltä Upnet ja ryhtyi sen toimitusjohtajaksi pyörittämään kahvilaa. Nozomi esitti asiansa. Aluksi Ippei-san oli vastahakoinen. Hänellä ei ollut lainkaan kokemusta idolimaailmasta. Lopulta hän kuitenkin taipui, mutta yhdellä ehdolla. Tuottajan roolin sijaan Nozomin itsensä olisi esiinnyttävä ryhmässä idolina. Hänellä ei ollut muuta mahdollisuutta kuin suostua. Jäsenten rekrytointi alkoi. Mukaan liittyi Suzuki Mob, Kobe Collegein yliopisto-opiskelija. Mob kärsi alemmuuskompleksista ja karttoi muiden katseita. Siitä huolimatta, kun Ippei-san näki hänet laulamassa anisoneja, eli anime-kappaleita, hän ehdotti: etkö kokeilisi olla idoli vain 3 vuoden ajan? Voimme saada anison yhteistöitä. Mob lähti mukaan ja tajusi vasta myöhemmin, että ryhmällä ei ollut mitään tekemistä anime-musiikin kanssa. Hän tunsi olonsa huijatuksi, mutta muiden jäsenten omistautuminen teki vaikutuksen, joten lopulta Mob päätti jatkaa. Mukaan lähti myös Watanabe Lili, entinen vaatekaupan myymäläpäällikkö. Lili oli aiemmin työskennellyt idolikonseptikahvilassa ja kutsu liittyä projektiin tuli juuri oikeaan aikaan. Lili jätti työnsä ja liittyi mukaan. Joukon täydensi Tanaka Ruru. Ja niin, ryhmä nimeltään Nippon no Virus oli saanut alkuunsa. Koska idoliryhmiä oli Japanissa tuhansia, Nippon no Viruksen piti erottua joukosta. Erikoistuminen tapahtui 2 tavalla. Ensinnäkin komedia-aspekti. Jäsenet kertoivat olevansa puoliksi koomikoita ja puoliksi idoleita. Ryhmästä haluttiin tehdä mahdollisimman viihdyttävä ja hauska. Toisekseen viisikko ilmoitti olevansa ensi Nashi Idol. NG:tä vailla olevia idoleita. Eli idoleita, joilla ei ole kieltoja tai rajoituksia. NG:llä tarkoitetaan japanilaisessa viihdekulttuurissa no good, eli kiellettyjä asioita. Siinä missä monet idoliryhmät esimerkiksi kielsivät kuvaamisen ja olivat tarkkaan julkiskuvastaan, Nippon no Virus ilmoitti koettelevansa idolimaailman rajoja kaikin tavoin ja muun muassa sallivansa kuvaamisen keikoillaan. Ryhmästä sai muutenkin hyvin erilaisen kuvan kuin muista idoliryhmistä. Siinä missä idoleita normaalisti pidettiin söpöinä ja viattomina,
Nippon no Virus valitsi tietoisesti toisen tien. Esimerkiksi Nozomi, jonka YouTube-nimimerkki oli osuvasti Alcohol Monster, kuvattiin alkoholista pitävänä idolimaailman maksana. Lili puolestaan esiteltiin äidillisenä huolenpitäjänä, mutta hänen sanottiin suoraan edustavan ryhmän seksikkyyttä. Mobista puhuttiin taustahahmona. Kova työnteko alkoi. Lauluja ja tansseja harjoiteltiin uupuksiin asti. Edeltävänä iltana ennen ensimmäistä keikkaa Ippi-san twiittasi viestin, joka summasi ryhmän sen hetkisen tilan. Huomenna on vihdoin debyytti. Kaikki voitava on tehty. Laulu on vielä tosi heikkoa. Tanssikin on vielä tosi heikkoa. Mutta vaikka yleensä näytättekin hölmöltä, tiedän, että te pystytte tähän, sillä olen seurannut lähempää kuin kukaan muu, kuinka olette treenanneet joka päivä tuskainen ilme kasvoillanne. Huomenna maailman kuumimman liven vedämme me, Nippon no Virus. Ja niin, 28. maaliskuuta 2020 Nippon no Virus esiintyi ensimmäistä kertaa. Livehouse Rumiossa Osakassa vedetty keikka meni hyvin. Yleisö oli paikalla noin 100 henkeä. Kesken keikan Ippi-san yllätti kaikki ilmoittamalla, että vuoden päästä ryhmä järjestäisi niin sanotun One Man Livein, eli oman suuren konserttinsa Big Catissa. Viimeistään tässä vaiheessa jäsenet tajusivat, että myös heidän managerinsa oli tosissaan. Viisikko ehti esiintyä hädintuskin muutaman kerran, kun maailmalta alkoi kuulla huolestuttavia uutisia. COVID-19 levisi vauhdilla, ja suuren inhimillisen tragedian lisäksi pandemialla oli välitön vaikutus Nippon no Virukseen. Kun Japanin hallitus julisti poikkeustilan, keikkapaikat laittoivat ovensa säppiin. Idolien tärkein elinehto, live-esiintyminen, kävi hetkessä mahdottomaksi. Toinen ongelma liittyi ryhmän nimeen. Alunperäinen nimi Nippon no Virus oli valittu, koska ryhmä halusi levittää tekemistä niin, että mahdollisimman moni hymyilisi ja ilo leviäisi ympäri Japania viruksen lailla. Pandemian keskellä sana virus alkoi kuitenkin herättää monissa epämukavuutta, joten nimi vaihdettiin muotoon Nippon Wachacha. Kuten nimestä voi arvata, Nippon tarkoittaa Japania ja Wachacha-sana on puolestaan kansan alueen murretta. Sillä kuvataan tilannetta, jossa ihmiset puhuvat kovaan ääneen ja meno on hauskaa. Sillä siis tarkoitetaan iloista hälinää. Näiden vaikeuksien lisäksi Tanaka Ruru sai jalkavamman ja pian vamman toivuttua hänelle diagnosoitiin paniikkihäiriö. Lopulta syyskuussa tuli ilmoitus, jota kukaan ei olisi toivonut. Ruru ei jatkaisi ryhmässä. Debyytistä oli kulunut alle puoli vuotta ja siinä ajassa keikkapaikat olivat sulkeutuneet, ryhmä oli joutunut vaihtamaan nimeään ja yksi alkuperäisjäsen oli jo poissa. Alku ei olisi voinut olla juuri vaikeampi. Mutta Nippon Wachacha oli päättänyt laittaa kaiken peliin. Eteenpäin oli mentävä. Helppoa se ei kuitenkaan ollut. Tilanteesta kärsi eniten Mob, jolla ei ollut aiempaa kokemusta ryhmässä toimimisesta. Hän saikin usein tilannetajuttomuudestaan osakseen Ippi-sanin moitteet. Kun korona sulki maailman, Nippon Wachacha siirtyi meidän muiden mukana sosiaalisen median puoleen. Heillä ei ollut aiempaa kokemusta videoiden tekemisestä tai editoinnista, vaan kaikki oli opeteltava alusta. Videoita alkoi ilmestyä päivittäin ja viraalihitti 7 asiaa, mihin vain pienirintaiset voivat samaistua. Pojilta kielletty kertoi heti, mitä tältä ryhmältä oli odotettavissa. Pian ryhmä järjestikin jo 24 tunnin striimin, joka keräsi sen aikana peräti 10 miljoonaa tykkäystä.
Kiitokseksi tästä fanit pääsivät mukaan grillijuhliin, ilotulitukseen ja jopa ensimmäisen musiikkivideon Just Wanna Turn kuvauksiin. Kappale sementoi heti ryhmän omintakeisen linjan. Se teki selväksi, ettei kyse ollut perinteisestä idolipopista, vaan puhtaasta energiasta ja kaauksesta. Sanoituksen saattoi tiivistää yhteen käskyyn. Pyöritä pyyhettä ihan hulluna. Pyyhe viuhui kappaleen aikana peräti 120 kertaa, eikä lintsareita suvaittu. Hei, te siellä vasemmalla, ette pyörittäneet äsken vai mitä? Viesti oli selvä. Käsivarsien väsymys on todiste yhteisistä muistoista. Sama meininki toistui ryhmän kaikissa alkutaipaleen kappaleissa. Bad Ass-biisissä ryhmä julisti romuttavansa perinteisen idolin muotin. Nozomi hukutti itsensä tekilaan, Lily edusti puhdasta seksikkyyttä ja pikkuruinen Mob kepposteli röyhkeästi. Cha Girls taas oli puhdas pakomatkaaresta, jossa fiilis nostettiin väkisin 1000%. Välillä tunnelma kääntyi huumorin kautta synkemmäksi tai suorastaan absurdiksi. Kahlitsevassa kuningattaressa sukellettiin mustasukkaisuuteen ja vaadittiin, ettei katse haraile. Kun taas kyllästynyt kuulemaan rakkauden sanoja oli puhdasta metakomediaa, jossa fanien kiittäminen vaihtui lennosta vaatimukseen käyttää rahaa myyntipöydällä. Ja tietysti oli banaanilaulu, jonka viesti ei jättänyt paljon arvailujen varaan. Koko ei ole kaikki kaikessa. Kovuuskin on tärkeää. Anna minulle banaanisi. Mutta kaiken tämän energian ja huumorin keskeltä löytyi kappale, jota kukaan ei osannut odottaa. Mobin sanoittama Kimito Quest oli sävyltään jotain aivan muuta. Se kertoi pelosta, horjuvasta itsevarmuudesta ja unelmien tavoittelusta yhdessä, vaikka matka oli vielä kesken. Yllättäen juuri tästä herkästä ja henkilökohtaisesta kappaleesta tuli ryhmän suosituin laulu ja lopulta heidän tunnuskappaleensa. Se paljasti, että kaiken kaaoksen alla oli jotain paljon aidompaa. Kun koronarajoitukset vihdoin väistyivät, Nippon Cha palasi lavoille. Mutta todellinen läpimurto odotti internetissä. Rantakeikalla kuvattu video Mobin paljastavista shortseista räjähti viraaliksi. Odottamattomalla suosiolla oli kuitenkin kääntöpuolensa. Ippeison pelkäsi Mobin puolesta. Internet ei unohda koskaan ja paljastava materiaali voisi seurata häntä ikuisesti. Mob kuitenkin kieltäytyi vaatimasta videon poistoa. Hän tiesi, että ryhmä tarvitsisi huomiota selvitäkseen ja hän oli valmis maksamaan sen hinnan. Uhraus kannatti. YouTube-kanavan tilaajamäärä kasvoi yli 1000 ja kanava alkoi vihdoin tuottaa rahaa. Kasvun myötä ryhmä ilmoitti Twitterissä hakevassa lisää idoleita liittymään joukkoonsa. Etsinnässä oli henkilö, joka olisi vastuuntuntoinen ja ahkera, mutta osaisi tarvittaessa heittäytyä hulluksi ja tehdä hassuja ilmeitä pyytämättä. Vuosi perustamisesta luvattu konsertti Osakan Big Catissa toteutui.
Samalla julkaistiin debyyttialbumi Kakkova Rai ja ryhmä ilmoitti muuttavansa Tokioon. Osakasta, kotoa, oli lähdettävä, jotta koko Japani voitaisiin valloittaa. Samalla Mob joutui tekemään valintansa. Hän jätti yliopiston ja omistautui täysin idolielämälle. Kesän keikoilla ryhmän kaikki sallittua linja joutui testiin, kun Mobin rintaliivit pettivät kesken esiintymisen. Jäsenet eivät kuitenkaan menneet paniikkiin, vaan hoitivat tilanteen nauraen. Sama peloton asenne jatkui YouTubessa. Ryhmä laittoi itsensä likoon mitä absurdeimmissa tilanteissa, kuten piparminttyölykyvyn jälkeisessä jäämurskan syöntikilpailussa. Yleisölle tämä huumorin ja häpeilemättömyyden sekoitus oli vastustamaton. Kaikkia Nippon Watchatsan olemassaolo ei tietenkään miellyttänyt. Ryhmä joutui toisinaan vaihtamaan esiintymisvaatteensa käytävällä, kun pukuhuonetta ei oltu valmisteltu. Ippeisanin antama käyntikortti löytyi tallattuna lattialta, ja jäsenet joutuivat kuuntelemaan ilkeitä puheita suoraan kuuloetäisyydeltä. Myös ryhmän asettama tavoite Budokanin konsertista herätti heti kritiikkiä. Elokuun alussa 2021 Nippon Watchatsa julkisti unelmansa virallisesti. He aikoivat esiintyä legendaarisessa Nippon Budokanissa. Ideaa oli pyöritelty aiemminkin. Jo esittelyvideossaan Mob sanoi näkevänsä itsensä siellä 3 vuoden päästä. Virallisesti päätös syntyi kuitenkin puoli vuotta ryhmän perustamisen jälkeen keskellä koronapandemiaa, kun maailma tuntui olevan vailla energiaa. Ryhmä halusi asettaa itselleen ja faneilleen selkeän päämäärän. Joku jäsenistä heitti ilmoille kysymyksen. Artisteille se suurin tavoite on kai Budokan. Pian ryhmä visioi jo saken tarjoilemisesta areenalla, ja niin päätös syntyi. Mukana oli kuitenkin yksi kova ehto. Jos keikka ei toteutuisi 3 vuodessa, niin ryhmä hajoaisi ikuisiksi ajoiksi. Tavoite kuulosti täysin hullulta. Vuoden 1964 olympialaisiin rakennetusta Budokanista oli kasvanut legendaarinen pyhäkkö, jota hallitsevat vain maailman tähdet. Siellä olivat esiintyneet niin The Beatles, Queen kuin Appa, joka veti areenalla uransa viimeisen keikan. Myös Taylor Swift oli valloittanut lavan uudemmalla aikakaudella. Idolimaailmasta lavalle olivat päässeet vain AKB48 ja Baby Metalin kaltaiset instituutiot. Esimerkiksi AKB48 on yksi maailman eniten myyneistä naisryhmistä. Ero Watchatsaan oli valtava. Nyt Nippon Watchatsa, Nozomin säästöllä perustettu itsetuotettu ryhmä ilman suhteita, 200 hengen yleisöillä, halusi samalle lavalle. Niin varmaan. Mutta ryhmä oli tosissaan. Kilpajuoksuaikaa vastaan oli alkanut ja 3 vuoden määräajasta oli jo puolet kulunut. Lokakuussa 2021 Nippon Watchatsa sai vihdoin vahvistusta. Rekrytointiprosessi näytettiin tietenkin YouTubessa, missä ehdokkaat joutuivat todistamaan omistautumisensa jopa hyisessä vesiputouksessa. Mukaan valikoitui 3 täysin erilaista persoonaa. Nakamura Ame. Psykopaattisen ovelaksi kuvailtu Ame oli ystävänsä houkuttelemana ollut Nippon Watchatsan keikalla. Keikan jälkeen Nozomi oli flirttailut Amelle, ja kun ryhmä ilmoitti hakevansa uusia jäseniä, Ame tarttui tilaisuuteen. Takahashi Yakura. Kuvauksena oli äärimmäinen tyhjäpää, mutta kuoleman vakava sellainen. Yakura esiteltiin suurena Splatoon- ja Pokemon-fanina. Maeda Maton.
Ryhmän suurin yllätys, miesidoli. Niin, hakuilmoituksessa oli kyllä mainittu, että haettu henkilö olisi 18-40-vuotias nainen, mutta sen jälkeen suluissa mainittiin, että myös naiseksi pukeutunut mies kelpuutettaisiin. Idolimaailman super DJ:ksi mainostettu saunafani Maton liittyi joukkoon sukupuolettomana jäsenenä, rikkoen jälleen yhden idolimaailman perinteistä. Joulukuussa seurasi No NG-termin todellinen kriisi, kun Nozomi ja Lily esiintyivät live-lähetyksessä selvästi humalassa vain iltaa ennen keikkaa. Vaikka WhatsAppissa tunnettiin kaikki sallittua asenteestaan, tämä oli liikaa. Vastaavat alkoholiskandaalit olivat kaataneet monta idoliryhmää ennen heitä. Ryhmä joutui osoittamaan, ettei No NG tarkoittanut täydellistä kurittomuutta. Kaksikko hyllytettiin 2 keikalta, YouTubessa julkaistiin virallinen anteeksipyyntö ja alkoholin käyttö sallittiin hetken aikaa vain muiden jäsenten läsnä ollessa. Seuraava vuosi alkoi vauhdilla. Mob käynnisti soloprojektin, Nozomi sai oman radio-ohjelman ja Lily lähti mukaan vaatebisnekseen. Samaan aikaan uudet jäsenet valloittivat YouTuben Mini-Watcha-nimellä. Ryhmä juhli 2-vuotistaivaltaan ja virallinen faniklubi avattiin. Tahti oli hengästyttävä. Viraalihiteeksi nousivat videot, joissa testattiin alhaisia kuvakulmia, hypättiin hyisen kylmään jokeen ja teipattiin idoliseinään pakkausteipillä. Vaikka paljas pinta keräsi katselukertoja, se ei ollut itseisarvo, vaan ryhmän tavoitteena oli aina viihdyttää ja saada ihmiset nauramaan säännöistä välittämättä. Poikkeuksen teki kuitenkin Mob, joka päätti kääntää paljaasta pinnasta samansa huomion koko ryhmän eduksi. Kun hänen kesäfestarivideonsa keräsivät miljoonia katseluita jo 3 vuotta putkeen, hän ei perääntynyt, vaan keksi tavan valjastaa virallisuuden puhtaaksi bisnekseksi, peppusponsoroinnin. Sponsorihaku oli suora ja häpeilemätön. Eikö yrityksenne haluaisi mainostaa ne Suzuki Mobin peppuun? Rekrytoimme sponsoreita. Mob ilmoitti myyvänsä mainostilaa takapuolestaan vuodeksi eteenpäin. Vasen ja oikea pakara hinnoiteltiin erikseen 100 000 jenin kuukausihintaan. Yritykset tarttuivat täkyyn välittömästi ja tempaus toi ryhmälle sekä taloudellista tukea että mediahuomiota. Huhujen mukaan toisilleen täysin tuntemattomat yritykset jopa tutustuivat toisiinsa sponsoroidessaan eri poskia. Kaiken tämän viraalimenestyksen jälkeen Ippei-san oli luottavainen. Aika oli koittanut ja kaikki oli valmista. Ippei-san haki itse varmasti Budokanin vuokrausta. Maailmasta katosi väri. Hakemus hylättiin. Unelma oli murskana. 3 vuoden uuputtava työ oli valumassa hukkaan. Budokan ei ole mikään tavallinen keikkapaikka. Sen hakuikkuna aukeaa vain kerran vuodessa ja päivät varataan lähes vuosi etukäteen. Ippei-san oli auttamatta myöhässä, minkä lisäksi legendaarinen areena vaati myös sellaista tunnettavuutta ja uskottavuutta, jota ryhmältä ei vielä löytynyt. Ippei-san syytti epäonnistumisesta itseään ja joutui esittämään jäsenille kysymyksen, jota hän pelkäsi eniten. Halusivatko he enää jatkaa? Jäsenet olivat uhranneet vuosia nuoruudestaan tavoitellessaan unelmaa,
joka tuntui nyt karkaavan tavoittamattomiin. Lopulta vastaus oli yksimielinen. Kaikki olivat valmiita jatkamaan, mutta tämä olisi viimeinen oljenkorsi. Jos vuoden päästä tilanne olisi sama, niin tarina olisi loppu. Ryhmä joutui kertomaan juhlakonsertissaan totuuden. Budokanin varaus oli epäonnistunut. Lavalla seisoi ryhmä, joka oli rakentanut kaiken yhden suuren lupauksen varaan, ja joutui nyt katsomaan tukijoitaan silmiin ja myöntämään, etteivät he olleet pystyneet pitämään sanansa. Sitten he esittivät faneilleen kaikkein vaikeimman pyynnön. Voisitteko tukea meitä vielä 1 vuoden? Kyse ei ollut enää vain heidän omasta unelmastaan. Budokan oli lupaus, jonka he halusivat pitää viimeiseen asti yhdessä faniensa kanssa. Yleisö ei hylännyt heitä. Salin täytti tuki, joka ei poistanut epäonnistumista, mutta antoi ryhmälle viimeisen mahdollisuuden. Keikan lopuksi Nippon Watchacha ilmoitti konserteista 3 arvostetussa ZEP-salissa, Osakassa, Nagoyassa ja Shinjukussa. Nämä keikat olivat välttämättömiä askeleita uskottavuuden palauttamiseksi, mutta ne myös muistuttivat mittasuhteista. Vaikka ZEP-salit olivat suuria, Budokan oli yhä aivan eri kokoluokan areena. Nämä keikat olisivat testi siitä, olisiko Watchachalla mitään mahdollisuuksia tavoittaa unelmaansa. Kesällä ryhmä pääsi ensimmäistä kertaa Tokyo Idol-festivaalille. Myös ZEP-keikolle saatiin myytyä hyvin lippuja. Nämä olivat tärkeitä symbolisia voittoja, mutta syksyllä koettiin uusi, kipeä takaisku. Vain viikko ZEP Nagoya-konsertin jälkeen Maeda Maton ilmoitti lähtevänsä ryhmästä. Syytä ei kerrottu ja Ippesan otti vastuun tilanteesta itseensä. Jäljellä oli enää 5 jäsentä, joiden oli jatkettava kohti tavoitetta ilman yhtä palasta kokonaisuudesta. Budokan ei olisi voinut tuntua olevan kauempana, ja ilmassa oli luovuttamisen tunnelmaa. Ryhmä ahkeroi minkä pystyi, mutta pelko unelman saavuttamattomuudesta varjosti kaikkea tekemistä. Marraskuussa 2023 koitti vihdoin kiertueen viimeinen ZEP-konsertti Shinjukussa. Ilta eteni näennäisen normaalisti kohti loppuaan. 500 fanin edessä jäsenet yrittivät pitää tunnelmaa yllä ja vitsailevat jopa siitä, että fanit joutuisivat kenties odottamaan Budokania vielä 10 vuotta. Kaikki vaikutti etenevän rutiininomaisesti kohti viimeistä kappaletta, kunnes Ippeisan puuttui peliin. Kappaleen sijasta screenillä alkoi pyörää video, jossa kerrattiin Budokan pettymystä ja vaikeaa aikaa sen jälkeen. Lopulta video pimeni, mutta äänestä päätellen jotain oli vielä tulossa. Ensimmäinen maaliskuuta 2025. Pidämme konsertin Nippon Budokanissa. Mobin jalat pettivät ensimmäisenä. Nosomin itkulle ei meinannut tulla loppua. Ame ei päässyt omin jaloin pystyyn. Jopa Ippeisan joutui pyyhkimään silmäkulmiaan. Budokan oli varattu. Unelma oli vihdoin toteutumassa. Kun ryhmä sai kerättyä itsensä, Lili summasi kaikkien tunteet. Hän tunnusti itkeneensä monet kerrat ja kokeneensa, ettei heidän Watchacha-tyylinsä ehkä koskaan riittäisi. 3 vuoteen oli mahtunut ammatillisen epävarmuuden lisäksi
myös raskaita henkilökohtaisia vastoinkäymisiä. Kun pyysin teiltä sitä yhtä lisävuotta, kukaan teistä ei katsonut minua pahasti. Te hyväksyitte meidät, Lili sanoi yleisölle. Päätin silloin, että vien nämä ihmiset Budokaniin ja suojelen heidän hymyään. Olen juossut tähän päivään asti se mielessäni. Vaikka en itsekään vielä hetki sitten uskonut tähän täysin, nyt voin vihdoin sanoa ylpeänä perheelleni, ystävilleni ja kaikille teille. Minä olen idoli ja artisti, joka nousee Budokanin lavalle. Vaikka suurin unelma oli vihdoin toteutumassa, ilmassa oli yksi kriittinen mutta. Nippon Watsatsan suurin keikka tähän mennessä oli vetänyt 1200 fania. Budokan taas vaati tuhansia enemmän. Vaikka ryhmä ei koskaan asettanut rahaa intohimon edelle, realiteetit iskivät kasvoille. Keikkaa varten oli otettu 50 miljoonan jenin laina. Lainan lisäksi pelissä oli ryhmän ja koko areenan maine. Mikään ei olisi nöyryyttävämpää kuin pilata Budokanin pyhä maine esiintymällä tyhjille katsomoille. Tavoitteeksi asetettiin kova luku, 8000 myytyä lippua. Kilpajuoksu aikaa vastaan siis jatkui ja se muuttui entistä armottomammaksi. Ryhmä kiersi Tokion ulkopuolella ja jakoi flyereita uupumukseen asti. Jokaiselle jäsenelle asetettiin henkilökohtainen tavoite myydä vähintään 200 lippua, mutta paine kasvoi päivä päivältä. Budokanin keikka lähestyi, mutta idolielämä, se oli raskaampaa kuin koskaan. Vuoden 2025 alussa tilanne näytti epätoivoiselta. Lippuja oli myyty vain noin 1600 ja tavoite tuntui mahdottomalta. Ryhmä kritisoitiin vieläkin päivittäin ja moni piti heidän unelmansa pelkkänä hulluutena. Ainoa tapa selvitä oli kritiikin kestäminen, itsensä turkuttaminen ja tukeutuminen faneihin. Keskellä tätä kovaa rutiinaa nähtiin kuitenkin yksi Watsacha-tyylinen poikkeus. Jakura sai vapaata keikalta osallistuakseen Pokemon-turnaukseen ja hävittyään ensimmäisenä päivänä hän heitti faneille haasteen. 10 000 tykkäystä ja hän saisi Ippeisanilta luvan osallistua turnaukseen vielä seuraavana päivänä. Muu ryhmä seurasi jännittyneenä, kuinka laskuri lähestyi tavoitetta ja 10 000 täyttyessä riemu oli katossa. Se oli sydämellinen ja humoristinen osoitus ryhmän tuesta. Vaikka 50 miljoonan jenin velka painoi, jäsenen onni ja vapaus menivät kaiken edelle. Jakura palasi korttipöytään ja muut vetivät seuraavankin keikan vajaalla kokoonpanolla, mutta ylpeinä ystävänsä puolesta. Ryhmä sai myös muistutuksen siitä, ettei heidän matkansa ollut enää vain heidän oma kamppailunsa. Eräänä kylmänä päivänä, kun Mob jakoi flyereita kadulla, eräs fani toi hänelle lämmintä teetä. Seuraavana päivänä sama henkilö joutui vakavaan liikenneonnettomuuteen. Kun Mob näki tämän viestin Twitterissä, hänen sydämensä särkyi. Hän meni tapaamaan fania ja kysyi, mitä voisi tehdä hänen hyväkseen. Lyö kunnari, oli vastaus. Mob suuntasi baseball-harjoituskeskukseen ja yritti 3 tunnin ajan lyödä palloa aidan yli, mutta kunnaria ei vain tullut. Kun hän joutui kertomaan epäonnistumisestaan fanille, vastaus kiteytti kaiken. Vaikka niin kävi, Mobin täysillä yrittämisen seuraaminen saa minut tuntemaan, että jaksan oman kuntoutukseni läpi. Lopullisen rynnistyksen tueksi käynnistettiin joukkorahoitus, jolla kerättiin varoja Budokanin mahdollisimman näyttävää toteutusta varten.
Ryhmä halusi myös jakaa kunnian muiden heitä vuosien saatossa tukeneiden idolien kanssa ja tarjosi heille esiintymispaikan alkushowssa. Kampanja keräsi yli 6 miljoonaa jeniä. Lisäksi, jotta mahdollisimman moni pääsisi paikalle, halvimpien lippujen hinnaksi asetettiin vain 1000 jeniä. Juuri kun unelma oli käsin kosketeltavissa, tuli vielä yksi uutinen. Alle 2 kuukautta ennen suurta iltaa Nippon Wachacha julkaisi 2 tiedotetta. 2. helmikuuta 2025 Suzuki Mob ilmoitti valmistuvansa eli lähtevänsä ryhmästä Budokanin jälkeen. 7. helmikuuta 2025 Nakamura Ame ilmoitti valmistuvansa eli lähtevänsä ryhmästä Budokanin jälkeen. Perhe, joka oli taistellut tiensä läpi harmaan kiven, oli hajoamassa juuri voiton hetkellä. Ame, jolla oli vannoutunut ja uskollinen fanikuntansa, halusi suunnata kohti uusia haasteita ja kokeilla siipiään muilla elämän osa-alueilla. Sitten oli Mob. Tyttö, jonka elämä oli aiemmin ollut harmaata ja joka oli pelännyt muiden katseita, jota Ippesan oli moittinut tunteja päivittäin ja joka oli palannut itkien kotiin. Mob oli kasvanut 5 vuoden aikana ryhmän suosituimmaksi jäseneksi. Hänen jäähyväistekstinsä oli sydäntä särkevä, mutta kunnianhimoinen. Mob totesi, että sen sijaan, että hän jäisi nauttimaan turvallisesta ja rakkaasta elämästään jäsenten ympäröimänä, hänen oli pakko lähteä uuteen paikkaan kasvaakseen entisestään. Hän vertasi ryhmästä lähtemistä kotoa pois muuttamiseen. Surulle ei kuitenkaan jäänyt tilaa, sillä Budokan odotti jo nurkan takana. 5 vuoden matka huipentuisi jäähyväisiin, joita kukaan ei tulisi unohtamaan. H-hetken lähestyessä takahuoneessa kummitteli yksi pelko. Vaikka lipun myynti oli loppumetreillä kiihtynyt, epäilys kalvoi mieltä. Tulisivatko ihmiset todella paikalle? Entä jos kriitikot olivatkin olleet koko ajan oikeassa? Entä jos 1000 halpislippujen ostajat jättäisivätkin saapumatta? Kun esirippu lopulta nousi ja Nippon Wachacha astui Budokanin valoihin, kaikki epäilys katosi sekunneissa. Lopulta noin 6000 ihmistä täytti areenan. Valotikkujen meri velloi heidän edessään. Budokanin konsertti oli enemmän kuin pelkkä keikka. Se oli spektaakkeli, jollaista ryhmä oli aina tavoitellut. Joukkorahoituksella hankitut taustatanssijat, upeat asut ja häikäisevä valoshow valloittivat yleisön. Jokainen jäsen sai hetkensä valokeilassa soolokappaleiden aikana ja yleisö oli mukana jokaisessa tahdissa. Kun ryhmä poistui lavalta ensimmäisen kerran, kukaan ei uskonut illan olevan ohi. Huutomyrsky ei laantunut ennen kuin ryhmä palasi takaisin encorea varten. Viimeiseksi kappaleeksi valikoitui se ainoa oikea, Kimito Quest. Viimeisen kappaleen ajan viisikko onnistui kuin ihmeen kaupalla pitämään tunteensa kurissa ja veti shown loppuun ammattitaidolla. Mutta kun oli viimeisen kumarruksen aika, pato murtui. Kaikki oli ollut sen arvoista. Nippon Wachacha poistui lavalta viimeistä kertaa yhdessä, kädet toistensa harteilla, yhtenä rintamana. Kun saavutat unelmasi, oletko onnellinen elämäsi loppuun asti? Mitä ikinä meille tapahtuukin, hyvää tai pahaa,
Elämä antaa meille joka päivä uuden tilaisuuden aloittaa alusta. Budokanin historiallisesta illasta on kulunut vuosi. Matka ei ole ollut helppo ja aika on vaatinut veronsa. Syyskuussa ryhmä koki kipeän takaiskun, kun Jakura joutui jättämään ryhmän terveyssyistä. Mutta vaikka matka on tuntunut käyvän välillä liian raskaaksi, Abnetin perheeseen on syntynyt myös uutta valoa. Kesäkuussa ryhmä sai uutta verta, kun Nanase Ripi, Miura Miu ja Shimizu Itsuki liittyivät joukkoon. Heidän lisäkseen Abnetin perustamat uudet ryhmät, Miniwatcha, The Power ja Nanaten Fevers, ovat tuoneet mukanaan sellaista energiaa ja väriä, jota kukaan ei osannut odottaa. Nämä sisäryhmät eivät kilpaile keskenään, vaan treenaavat, kuvaavat videoita ja nauravat yhdessä. Yhteinen tekeminen ja uusien ryhmien mukanaan tuoma energia ovat palauttaneet ilon ja vauhdin Nippon Watchachan arkeen. Kun Budokanin keikka loppui, viimeiset sanat ruudulla olivat: siihen päivään asti, kun voimme taas kohdata hymyillen. Tehdään Budokan uudelleen 10 vuoden päästä, lol. Vaikka sanat olivatkin tarkoitettu vitsiksi, niin kuka tietää? Vaikka jokainen jäsen kulkee tällä hetkellä omaa tietään, kaikki on mahdollista. Kaikki on mahdollista Nippon Watchachalle ja näille idoleille. He valloittivat Budokanin.道にはまだまだ届